Joo, meillä on kaksi kuljettajaa. Minä ja Pesosen Niko kuskeena ja Jänti Tuomas on sitten meidän hovimekaanikkona. Ei, me vihataan toisiaan. Niko on se draama. Niin, salkkareista. Mun mielestä siinä oli joku alkoholiongelma tällä istolla. Oliko se Seppo? Missä vaiheessa meidän auto on? Kaikki on melkein valmista. Viimeiset mutterit puuttuu enää. Teemoisesta autoa mihinkään kuntoon. Ne pyörittelee siellä peukaloita siellä hallilla. Ja ei mitään. Meidän pitäisi mennä messuille kohta. Ja teemoisia. Mä en osaa tehdä mitään. Ei se pidä paikkansa. Meillä on kuitenkin auto menossa viikon päästä teippaukseen ja se ei ole meidän suunnitellut vielä. Viimeksi kun se kävi kattoon, niin siellä oli pelkkä koppa pukkien päällä vaan. Ei pidä paikkansa. Sä oot ihan... Ootsä kattonut sitä autoa? Ei ole lähelläkään. Ehkä käynyt konepelti paikalla, okei, okay, se ei tarkoita sitä, että meillä ei se nyt ole paikallaan, mutta me hieno säädetään vielä sitä. Voinko mä jatkaa nyt hommia, että meidän pitää ihan kohta viedä toi messuille toi auto? Joo.